Hyvää huomenta, meitä Björn ja Pörr. Hyvää huomenta. Sehän olisi se aika vuodesta, kun pitäisi alkaa varmaan tulemaan kaapista ulos. Sen lisäksi, että tiedetään nyt, että Jukka on tullut kaapista ulos, niin jos palataan siihen Summerfestiin. Mitä mun piti? Mistä se? Autoppas nyt eli... Mikä teillä on sellainen yleisfiilis? Hyvä. On oikeesti. Ihan siis. Aika minttiä. Hashtag mintti. Pujaa kasa. Hashtag mintti. Mintti. Onko se niinku mintti? Onko se tämmönen joku... Se on niinku timantti. Sen. Niin. Ja mulla on hyvä fiilis tästä vuodesta. Me tullaan starttaamaan hyvin todennäköisesti festivaali on pikkusen aikaisemmin kuin viime vuonna. Viime vuonnahan se lähti perjantaina kello 18. Sackmisen Summerfest käynnistyy aikaisemmin kuin koskaan. Nimittäin kello 17! Tässä oli vähän just se pointti, että ei paljasta sitä torstaita vielä tässä vaiheessa, mutta Haaja halusi tässä kertoa, että se lähtee. Mitä meillä torstaina? Varmaan Rendelin kuvaukset. Ohjelmistosta täytyy sen verran sanoa, että tää vuosi, nyt kun on ollut aikaa puuhata sitä pitempään, niin tänään lyödään viimeiset suunnitelmat lukkoon, mutta kyllä se nyt niinku vaikuttaisi siltä, että mä ainakin on niinku siihen tyytyväinen, jos kiroilu. No ja uudestaan, ai Eikö tämä leikata? no Riikka joutuu piippaamaan mitä sä sanot niin hirveästi, siis tää on yhtä piippiä. Mutta oliko tämä muutenkin vähän liian virallista tuo meidän selitys? Niin, en mä tiedä. Sanotaan näin, tässä vielä pieniä elementtejä, semmosia me haetaan aika poikkitaiteellisia ratkaisuja, tiettyjä myös ohjelmaa, että jos ne onnistuu, niin ripaus jotain pientä hulluutta saattaa olla myös mukana. Viime vuodesta varmaan ollaan opittu jonkun verran niin siitä, että mitä kannattaa tehdä mihinkin aikaan ja mitä ei, varsinkin se, että festivaalin tekeminen kannattaa aloittaa aikaisemmin kuin huhtikuussa tai toukokuussa. Niin, mä oon ihan samaa mieltä. Mutta eiköhän tää ollut tässä. Puhutaan seuraavan kerran, kun jotain oikeasti kerrottavaa, mutta Summerfesti tulee taas. Ja hyvä tulee. Pitääkö olla vielä positiivista? Ja hyvä tulee. Ja hyvä tulee. Ja hyvä, voi pojat, että tulloo hyvää. Siis pitää olla yhtä positiivinen kuin sun sukupuolitautitestit. Mieti sitä, kun sä niin, mutta kun tietää siitä, niin tiedätkö miten innostut. Niin, en ole koskaan joutunut. Naimisissa. Loistava tulee. Mujakasa. Sekin tehdään. Kannattaa ostaa ennakkolippu, ettei jää rannalle ruikuttaa. Mintti on cool. Mintti on cool.